Kuten setupista näkyy, niin melko varmasti video tulee sisältämään unboxingin. Tuote Asuksen Zenpad 3S10 LTE. Miksi mä halusin tämän mallin? Miksi mä halusin ylipäätänsä uuden tabletin? Johtuu siitä, että täällä taustalla näkyvä iPad Air on aikansa elänyt, iOS on huonontunut ihan älyttömästi ja mä halusin Androidin. Ja mä halusin mahdollisimman tehokkaan tabletin ja sitä tämä Zenpad 3S10 on. Tässä on 4 gigaa keskusmuistia. Se on todella tärkeää, jos sä haluat tehdä oikeasti jotain muutakin kuin katsoa pelkästään niitä YouTube-videoita, vaikka sekin on ihan kivaa. Tämä malli on C500KL LTE siis, eli tässä on modeemi, tuli 100 hintaa lisää pelkästään sen modeemin takia, mutta ei oikeastaan pelkästään sen modeemin takia, koska tässä on Snapdragon prosessori ja siinä VLAN-versiossa on sitten vastaava MediaTek, mikä nyt ei mahdollisestikaan ole niin tehokas kuin tämä. Se vähän riippuu siitä, että minkälaista työtä sä haluat täällä tehdä, minkälaisia juttuja sä haluat tehdä. Mutta mä tykkäsin siitä, että tässä on Snapdragon ja tässä on Fast Chargeri, eli tää lataa nopeasti. USB-C löytyy täältä. 32 gigaa on mulla tässä tallennustilaa tässä mallissa. Tästä löytyy myös 128 ja 64 gigaset versiot. Mutta mä katsoin, että tää on ihan tarpeeksi mulle. Mulla on kuitenkin kuvat, videot ynnä muut, mitä mä mahdollisesti tällä teen, niin tallentuu sitten pilveen, että se menee tonne mun omaan Nextcloudiin. Mutta eikä tällä oikeastaan videoita tai kuvia paljon oteta. Vaikka tässä on ihan suhteellisen hyvä 5 megaa edessä, 8 megaa takana kamerat, mutta ei ne mitenkään, ei tätä ole tarkoitettu kuvaukseen. 490 grammaa painaa, eli tää itse asiassa tää paketti ynnä muuta, niin tässä on vähän samanlainen tuntuma kuin iPadin paketoinnissa silloin kun se on siellä paketissa. Tämmönen se on takaa. Täällä ei oikeastaan puhuta mitään mistään tai kerrota herreistä yhtään mitään, mutta pistetään paketti auki, lopetetaan lässytys. Mistäs me saatais tää silleen sutkot siististi auki? Tuosta lähtee. Noin! Aha, se kuuluu. Sellofaani irti. Se. Noin. Ja tää on tämmönen matta tää. Oikein tyylikäs. Ai että. Tulee semmonen premium fiilis. Niin, tässä on ilmeisesti metallia, tai siis jotain alumiinia onko tässä jopa, joo, tässä on täällä näin, niin on magneetti. Aika hieno. Joo. Ja näin avataan se, ja siellä on jotain tarroja kiinni siinä laitteessa. Tuosta me saadaan nostettua se. Joo. Siinä se on. Ohut. On. Tää ei paina periaatteessa mitään. Sama fiilis tulee iPad Airin kanssa. Täytyy myöntää, että ei hirveästi ero ole tällä enää, niin kuin, että miltä se tuntuu. Mutta laitetaan jo laite sivuun vielä vähän aikaa kautta, jos mitä muuta täältä löytyy. Aksessoriessit. Täältä löytyy joku juttu. Mikä tää on? Tästä sä saat sun laitteeseen keissin, eli jonkunnäköisen standin ilmeisesti kuitenkin. Tuossa näytetään noita, niin siellä kerrotaan, että miten sen saa foldattua ja siihen sitten saa laitteen pystyy. Ihan hyvä homma. Siinä on toi powerbrick. Tää on se joku fast chargeri Qualcommin nopea lataussysteemi. Täällä on siitä oikein, onpas hieno, siinä on oikein laittu Asuksen merkki tonne SIM-kortin luukun avaukseen. Aika hieno, laitetaan se tohon, ettei se huku.
on täällä sarroja niin kuin Appleilla on. Asusta. Joo, selvä, selvä. Ei sen ihmeellisempää tavaraa. Ja joo, semmoiset on siellä. Ja sitten täältä löytyy USB-C lataus kautta datapiuha. Ja näitä ei ole koskaan liikaa. Ihan hyvä, että nyt on enemmänkin. Mulla on nyt näitä jopa 3. Sitten mulla on noita muita USB-piuhoja tuolla satakunta, mutta näitä on nyt jopa 3. Ja nämä on jopa luotettavia. Täällä ei varmaan alla mitään sitten enää ole. Ei ole mitään. Tyhjää puuhalaatikko. Tosi hieno juttu, kun tätä se kerran käytetään. Joo, mutta siellä on magneetti. Siis totta kai. Ja hieno mattapintainen tämmönen, oikein tuntuu mukavalta käsitellä, mutta joo. Ei viskota sitä tonne kuitenkaan. Ajattelin viskoa, mutta enpä viskokkaan. Nyt me päästään käsiksi tähän. Ai että. Tää on kyllä tosi hienon näköinen. Siis toinenkin värivaihtoehto olisi ollut, mutta onko se nyt sitten täysin musta? Niin mä nyt sitten otin tän, missä tää etuosa ainakin pysyy mustana, niin pystytään sitten keskittyä siihen olennaiseen. Mä avasin tän jo väärin. Näin. Ai. Täältä se sujautetaan pois. Sujautettiin laite ja joo, tähän on tökätty vähän niin kuin tietokoneisiin kannettavia yleensä, kun ne tökkää näyttöihin näitä. Niin tässä on nyt tämmönen tarra systeemi sitten. Ensimmäinen kerta, kun mä näen tabletissa, mutta enpä mä hirveästi Android-tabletteja oo pyöritellyt käsissäni. Et mulla on tuolla yksi tommonen Windows-tabletti, mihin mä oon laittanut Androidin itse. Mutta ei siinäkään ollut mitään tämmösiä. Vai olikohan siinä silloin, kun se oli uusi satolla? Mutta anyways, tämmönen tää onpas tyylikäs, niin kuin te näette, miten noi loistaa nämä painikkeet. Tää kylissä. Siinä on virta ja sit siinä on volume. Se vähän heiluu tosta ollen. Päällä ei ole mitään, paitsi sitten tuo kuulokeliiti, 3,5 milli. Joo, tällä sivulla on sitten pelkästään tuo SIM-korttipaikka. Ja sitten takana tai alla, miten sä haluat tämän sanoa, edessä, ehkä jopa enemmänkin, niin löytyy stereokaiuttimet ja sitten tuo USB-C-liitin. Ja päällä ei ole sitten muuta. Siinä on, olisikohan tuo mikrofoni, tässä on tuonne pieni aukko tuossa päällä. Ja sitten on LTE-antenni menee siinä samalla. Ja joo, sieltä löytyy myös sitten tuo 8 megapikseli kamera takalta ja Asus lukee siinä ja onhan tää siis, tää on tosi tämmönen tyylikäs, no, siis hieno. Mä en henkilökohtaisesti itse välitä siitä paljon, että minkälaista materiaalia se on ja näin, mutta joo, mua kiinnostaa enemmän se, että mitä tällä voi tehdä. Nyt käynnistetään tämä härveli. Okei, se ei vielä ainakaan tee mitään. Virtapainike pohjaa. Powered by Android Asus, onpa nopea. Yleensä nuokin kestää. Asuksen logo. DTS headphones. Ja näytön spekseistä pystyy puhua tietenkin, no joo, siis sehän olisi pitänyt sanoa tuossa alussa jo, eli tää on 2K-näyttö. Mut tässä tää nyt tosiaan on, ja on heti kun katsoo ne, kyllä tää kirkas on. Kirkas ja tarkka näyttää olevan tämä näyttö. Joo, mennään englannin kielellä. Itse asiassa tuolla oli joku optio, pääseekö heti optioissa? Pystyy tähän fontista isomman. No, tässä on tämmösiä apujuttuja tähän setup-ohjelmaan. Joo, mobile and only Fifi connection. No,
Me voidaan mennä nyt näin. Joo, ja täältä voidaan sitten löytää tuo... Tuo tota noin niin... VLAN-verkko, mitä sitten ruvetaan käyttämään. Joo. Mitä hemmettiä täällä tämmönen ihmeellinen. Mutta tota... Etitääs täältä. Nää kyllä pomppii aika nopeasti, niin saattaa tulla virheellisiinkin sanomiin. Et tota, nyt esimerkiksi mä taisin ottaa jonkun avonaisen yhteyden tuolta noin ja mennä siihen liittymään, mutta kerkäsin painaa VLANin kiinni, kun se sen teki. Tää tosiaan niin kuin nyt näkyy, niin tää pomppii tää lista tässä näin aika reilusti. Et kun mä yritän valita jotain, niin se rivi menee alaspäin tai ylöspäin, että tota, se ei ehkä ole paras juttu. Ja näppäimistö on perinte. Mä muistan, mulla oli näitä Asuksen vehkeitä, mulla oli tota, puhelimia ja sitten oli tää 8-tuumainen tabletti testissä, niin tota, niissä oli kans tää melko pelkistetyn näköinen näppäimistö. Ja varsinkin tää värimaailma, että siinä on tommoista vihertävän sinistä ja harmaata ja valkoista, niin tää on... Tulee vähän semmonen halpa vaikutelma tosta näppäimistöstä. Mutta sitähän tää laite itsessään pitäisi olla. Mutta tää oli unboxing ja tää on siis todella siis vau. Wow. Siis tää on kaunis laite. Mä en oikein tiedä, että haluaisin mä pitää sitä näin. Vai enemmänkin näin. No mutta joo, tässä tää laite nyt on ja tota... Kyllä, mä tähän tyytyväinen on, että en kadu kyllä sitä hankintaa sitten ja tuli vielä nopeasti. Että oliko se nyt perjantaina vai torstaina mä laitoin? Torstai-iltana juu, mä laitoin, tota noin, laitoin tilaukseen ja nyt on sitten tiistai, kun se tuli mulle. Että tosta jotenkin aina kun sä teet tilauksia viikonloppu tai niinku loppuviikosta, niin silloin se aina yleensä menee sinne seuraavan viikon alkuun tai keskivaiheelle. Ja nyt tosiaan on tiistai, niin tuli. Jes, tämmönen.